murtosteli kaiken. Hyvin alku. Alku alkoi. Ja joo, tämä video tulee olemaan semmoinen, että mä en editoi mitään tommosia kohtia pois. Mutta hyvin tämä alkoi. Heti niin kun menee jokin pieleen. Ja aina se just hyvin niin kun helpon ja yksinkertaisen asian kertominen tai näin, että päästään sen ulos, niin heti ensimmäinen sana menee pieleen tai ylipäätään, mutta hei, eikä siltä siihen vaan. Murtosteli kaikille katsojille, Sojere täällä, ja tällä kertaa, niin kuin varmaan otsikosta katoitte, niin nyt on sen aika. Prime juoma. Tätä on paljon hypetetty, eli niin sanotusti, jos ei jotkut ymmärrä, mikä on hypetetty. Että se on vähän niin kuin englannin ja suomenkielinen semmoinen sekoitus, mutta hype. Eli silleen, että niin kuin tämän on jotain niin kuin paljon tuotu esille ja sitä niin kuin odotettu innolla. Ja niin kuin on ollut semmoista tosi paljon niin kuin puhetta ja eri mielipiteitä ja kaikkea, että sitä on jotenkin niin kuin mainostettu sen verran, että sitten monia ihmisiä on kiinnostanut ja näköjään minuakin, mutta tässä on ollut myös semmoinen hauska historia tähän liittyen myös, mitä on ollut myös varsinkin Suomessa, en tiedä onko muissa hirveästi. Esimerkiksi oli semmoinen, että silloin kun tämä tuli, ekoi kertoa, niin tätä myytiin vaan tyyli Yhdysvalloissa. Et sitten niinku, ja mä kerron vielä, mikä tässä on juttu, 2 noin tubettajaa. YouTubettaja on niin sanotusti tehnyt tämmöisen yhteisen juoman, jonka nimi on sitten Prime. Ja tästä on eri makuja sitten tehtynä. Ja YouTubettajat on KSI ja Logan Paul. Eli Logan Paul, joka tunnetaan vlogeistaan, ja sitten hänen myös pikkuveli Jake Paul, joka on nykyään nyrkkeilijä enimmäkseen. Ja Logan Paulkin on ollut vapaapainimatseissa WWE:ssä ja hänkin on myös ollut tuommoisissa nyrkkeilyjutuissa mukana ja ottanut esimerkiksi Floyd Mayweatheria vastaan nyrkkeilymatsiin. Ja sitten on KSI, silleen aika kauan tehnyt YouTube-videot, varmaan yli 10 vuotta, ja hänelläkin on sitten tuommoista nyrkkeilyjuttua nykyään. Esimerkiksi seuraava ottelu tulee olemaan Tommy Furya vastaan. Tommy Fury, joka on sukua tai ylipäätään veli, miten nyt sen sanoo, mä en muista miten se meni, mutta kuitenkin silleen, että Tyson Fury, kuuluisa ja iso semmonen nykyinen raskausarjan nyrkkeilijä, niin Tommy Fury on hänelle sukua, ja siinä on sitten semmonen meininki, että Logan Paulillakin on tulossa matsi Dillon Danisiin vastaan, joka on ollut vähän niin kuin tämmönen tunnettu Conor McGregorin kautta, ja Dillon Danis on Danish vai Danish, miten sanotaan, niin hän on tämmöinen sitten vapaaottelija ja on ollut paljon puhetta hänenkin liittyen, ja sitten KSI ottaa sitten Tommy Fury vastaan. Et aika paljon on luvassa asioita myöskin, mutta nyt keskitytään tähän juomaan, joka on kuitenkin tullut ennen noita, jotka tulee noin nyrkkeilymatsit, niin ennen kuin edes nyrkkeilymatsit on suunniteltu, mitä on tulossa, niin on ollut kuitenkin tämä juoma, mikä on sitten ollut suosiossa Logan Paulin ja KSI:n kautta, ja sitä ne on paljon mainostanut. Ja sitten on ollut silleen niin kuin myyntiongelmia, niin kuin ne on joissakin videossa maininnut, ja on ollut paljon puhetta, että tuleeko nämä minnekään, vai onko se vaan yhdessä maassa, ja onko tämä vaan semmoista, että haetaan vaan niin sanotusti huomiota sillä, että näytetään vaan tätä juomaa, mutta sitä ei sitten saa mistään. Ja joo. Nyt näitä saa paljon useammin ehkä, mutta se riippuu myös kaupoista ja näin. Ja silloin kun Suomeenkin tuli ekoi kertoi niin kun muualta näitä tuotteita, niin näitä myytiin jo varmaan jollakin, oliko se 14€, 15€ tai 16€, ja saattoi olla yksikin pullokin just sen yli 10€. Jos se yli 10€ riittänyt, niin ainakin yli 20€. Että ajatelkaa sitä meininkiä. Että yhdestä pullosta oli sen verran juttua, että sitä ei voinut myydä niin kun jostain syystä. En tiedä sitä syytä, mutta ihan hirveet hinnat. Ajatelkaa, maksaisitteko te
tästä pullosta sen yli 10 €. Ja ajatelkaa, mikä tämän hinta nykyään on, sen kaiken jälkeen. Kun ihmiset on kritisoineet, että joo, kuka maksaa tommosesta, jotkut kuitenkin silti maksaa. Ja on silleen, joo, vitsi, tää on kyllä kova. Ja just silleen, että niinku, tosi moni on tehnyt videon, niin mä teen myöskin tästä videon. Mut mä oon se varmaan ehkä harvoista tai sitten silleen, että tää koko suosio niin sanotusti tuohon liittyen on vähän laskenut. Tai silleen, että ei ole niin paljon ollut enää puhetta näistä juomista. Mut sitten on silleen, että kuitenkin mä itse mielellään ostan, kun on oikeasti järkevä hinta. Et jos se muuttuu se hinta pienemmäksi ja näin, niin kyllä mä voin ostaa. Mut sitten jos on yli 10, niin ei ole mitään järkeä. Oletteko ikinä miettinyt semmoista, että kannattaa myös niin kun ottaa se järki mukaan, vaikka se olisi kuinka suosittu ja näin. Et joo. Ja tällä hetkellä tämän hinta, ainakin kaupoista, tänä ekaa kertaa huomasin, että on tullut kauppoihin. Tuohon lähikauppaan, esimerkiksi S-ryhmään, mikä mulla on tossa. Ja niillä on yksi hylly, mutta se on pelkkää tätä makua, että sen näkee sitten, että mitä tässä on. Ja tämän hinta on 2,90 €. Ajatelkaa, siitä yli 14 € 2 €, tai melkein niin kuin voisin sanoa, että 3 € juomaan. Että 14 € aiemmin tai 15 €, ja nykyään se on joku 3-2 € luokkaa. Et joo. Hydration Prime Ice Pop Flavor. Katsotaan, olisiko tää. Mitäs tää sisältää, mitä täällä löytyy. Prime Hydration Ice Pop. Kirsikan, limen ja sinisen vadelman makuinen juoma. Sisältää makeutusaineita. 500 ml, yksi pullo, eli yksi annos. Ainesosat, suodatettu vesi, kookosvesi, tiivisteestä, 10,5% happo, sitruunahappo, kalium, luontainen aromi, magnesium, makeutusaineet, sukraloosi, asesulfaami, K, E-vitamiini, stabilointiaine, arabikumi, puuhartsien, glyserolesterit, B6-vitamiini, B12-vitamiini. Ravintosisältö, energia, 25 kilokaloria ja rasva 0 grammaa, hiilihydraatit 1 grammaa ainakin. Ja josta sokereita 0,5 grammaa, proteiini 0 grammaa, suola 0,02 grammaa, E-vitamiini 3 milligrammaa, B6 vitamiini 0,68 mg, B12 vitamiini 0,96, varmaan onko se grammaa vai mitä toi nyt näyttää, tuossa on vähän oudosti laitettu, tai sitten mä en tunnista tota, mitä tuossa sanotaan. Kalium 140 mg, magnesium 24,8 mg, aikuisen keskivertokäyttäjän saaneen vertailuarvo 2000 kilokaloria on niinku jonkun. Nauti osana monipuolista ja tasapainoista ruokavaliota ja terveellistä elämäntapaa. Mut joo. Nyt päästään tähän aiheeseen nytten vihdoin. Ja joo, vähän mennyt pitkäksi tää aloitus tässä ja tää niinku kuvailu tähän liittyen. Mut tässä on mielenkiintoinen tarina ja hirveen usein ei oo semmosia niinku juttuja, mistä voi tulla tämmönen huuhaa niin sanotusti. Mut ei. Aloitetaan. 9 minuuttia on mennyt tätä videota, niin katsotaan kauan kestää tämä itse maistelu. Varmaan tuplasti vähemmän, mutta kuitenkin tuommoinen ääni sieltä tulee. Nyt todetaan haju ensimmäiseksi. Aika semmoinen, itse asiassa semmoinen aika, tulee mieleen semmoinen niin kuin tosi kirpeä karkki tästä tuoksusta. Tai sitten semmoinen niin sanottu esimerkiksi muumitikkari. Semmoinen punainen muumitikkari tai vihreä, jossa olisi niinku semmoista pelkkää niinku nestettä. Niin mä uskoisin, että tässä olisi semmoinen haju myös. Tai siinä olisi tämmöinen tuoksu. Mutta joo, voisin sanoa tuoksulle, että aika on semmoinen niinku hyvä. Itse tykkäisin. Mutta jos olisi aina, niin en ehkä hirveästi
mutta voisin sanoa, että 4,5/5 hajusta. Nyt otetaan maku, joka on itse asiassa tärkeä. Jotkut on sanonut, että tämä on paskaa tai primea, jotkut on sanonut, että tämä on hyvää. Jotkut on sanonut, että joo, että ei ollut niin hyvä, mitä luuli, mutta ei ihan paska kuitenkaan. Semmoinen neutraali basic. Otan vielä. Tämä on sama suunnilleen, mitä tuo hajukin on. Tämä on aika noin makea, voisin sanoa. Et joo. Tämä on ehkä semmonen, että maulle mä annan. Mä annan noin loppujen lopuksi maulle. Mä tykkään kyllä makeesta mausta. Ja jos siinä on just silleen, että se ei ole mikään semmoinen perusjuomamaku aina. Tässä on kuitenkin semmoista erikoisuutta, että tämä poikkeaa niin kuin semmoisista perusjuomista, mitä löytyy vaikka sitten vierestä samalta hyllyltä. Että mä sanon loppujen lopuksi tälle, että 3,5/5. Koska tässä on sitä makeutta sillä tasolla kuitenkin, vaikka se on hyvä maku, niin se makeus on vähän silleen, että ei tämmöistä niin kuin ainakaan hirveästi viiti juoda. Ja totta kai voi niin kuin silloin tällöin ostaa. Mutta sitten niin kuin jos tämmöisellä juomalla niin kuin haluaa pärjätä tai nauttia niin sanotusti urheilusta, niin en itse ainakaan käyttäisi tämmöistä niin kuin urheilussa. Tai jos mä ylipäätään koitan niin sanotusti jaksaa päivän aikana tekemään kaiken maailman asioita, niin ei ehkä tämmöisellä juomalla lähtisi päiväkäyntiin mun mielestä. Mutta muuten tämä on kyllä ihan hyvä. Tämä on vähän niin kuin semmoinen, että jos tekee meille jotain makeeta, mutta ei aina halua tyyliä vaikka vetää jotain karkkia ja muita tommosia, missä voi olla sitten sokeria, niin sitten vetää just tämmöistä tyyliä. Kun se tämän voi juoda vaan suoraan tälle. Ei vaikuta myöskään hampaisiin välttämättä liikaa just. Et joo, tää on vähän niinku karkkia, joka on tehty juomaksi. Et se on silleen. Ja semmoista kirpeitä karkkia. Mutta tässä ei ollut hirveästi mitään semmoista kirpeyttä. Tässä on todella paljon sitä makeutusjuttua, niin sanotusti. Et joo, otetaan vielä yksi iso huikka. Joo, on tää ihan jees. Mutta edelleen mä sanoin, että 3,5/5. Että puolet ja sitten yksi tai no mikä se on se? Se on vähän niinku GTS 3 tähteä. Ja sitten vielä 4,5/4. Elikkä 3,5/5. Eli melkein olisi 4 tähteä tolle juomalle tullut. Mut joo, tämmönen jäi tästä niin sanotusti loppujen lopuksi käteen niin sanotusti. Et ei tässä sen kummempaa. Ei mulla ole hirveästi mitään muuta ja sen mä voin sanoa, että musiikkia on tulossa. 3 uutta musiikkia ja mä oon muokannut semmoisen jutun tuohon mun musiikkiin liittyen, että nykyään jos mä julkaisen nää biisejä, niin sit ne tulee mielellään silleen, että mä julkaisen 3 biisiä kerralla. Ja siinä saattaa olla just silleen, että siinä menee sitten enemmän aikaa, mutta te saatte sen niin sanotun paremman meiningin sillä, että kun mulla tulee biisi, niin se ei ole vaan aina se yksi biisi. Vaan sit sieltä tulee 3 biisiä, koska muutenkin siinä on sit silleen myös paremmin myös mun kohdalta ja mitä tekin olette sanoneet, että mun pitäisi panostaa enemmän musiikkeihin ja mun musiikeista huomaa, että niihin on todella vähän käytetty aikaa ja kaikkea tämmöistä. Niin tässä kun just on silleen, että tekee 3 biisiä ja sitten kun on valmiita ja on valmis julkaisee, niin siinä samalla mä pystyn myös itse niinku kattoo, että onko jotain virheitä joissakin biiseissä, mitä mä oon duunannut, jota mä en huomannut aikaisemmin tai silloin kun mä oon tehnyt niitä juttui. Et joo. Ja mä voin sanoa, että nämä 3 biisiä, mitkä tulee seuraavaksi, niin ne on aika erilaisia.
Et ei ole perus puppiräppiä tai trappia tai old schoolia. Et nyt tulee vähän semmoista, mitä nyt sanois, aika semmoista vähän samanlaista melkein kuin toi, mikä sen biisin nimi? Mä en edes muistanut, mikä sen biisin nimi oli. Alue, että putoon, jos mä oikein muistan sen biisin nimen. Mutta suunnilleen sen tyyppistä, mutta siinä on se, että se ei ole niin diippiä tai semmoista synkkää se meininki. Tai syvällistä. Nyt tulee vähän enemmän semmoista niin kuin syksyyn liittyvää tulee. Ja sitten muuhun liittyvää. Ja myöskin semmoista myös huumoria tulee mukaan. Ja sitten myös niin kuin uniin liittyen ja kaikkea tämmöistä. Mutta vielä en kerro, että mitkä on biisien nimet ja minkälaisia ne tulee suunnilleen olemaan. Mutta tossa oli vähän niin kuin vinkkejä, että minkä tapasta, mitä ei hirveästi ole näkynyt mukanavalla. Tai no, se on ollut aina mukanavalla, että mä puhun itsestäni ja puhun, mitä muut puhuu musta. Ja niin kuin syksybiiseikin on varmaan ollut tai syksyyn liittyviä, jossa puhutaan vaikka syksystä. Mutta tulee niin kuin unista puhuminen, se on aika harvinaista. Et viimeksi kun mä puhun unista, niin se on ollut joku painajainen, joka on totta kai niin kuin tyylisesti suosituin puheenaihe vaikka jostakin johonkin biisiin. Mutta ei tässä kummempaa, että tuommoiset suunnitelmat ja hommat on tiedossa seuraavaksi tuon mukaan. Ja siitä tulee ilmoituksia mun someihin, että jos teitä kiinnostaa tietää asiat nopeammin, ettei tarvitse täältä YouTubesta sitten jälkeenpäin olla sille, oho, nyt on tullut yhtäkkiä täältä ja tämmöistä, niin Snapchattiin löytyy ja Instagramiin ja TikTokiin, niin sinne mä ilmoittelen yleensä nykyään asiat. Että älkää täällä niin kun venailko mitään, että milloin mä ilmoitan. Mutta ainakin semmoinen tulee totta kai niin kuin ennen vanhaan, että jos mulla on tulossa jotain musiikkia, niin siitä on sitten ensiesitys, mitä voi sitten katsoa, että milloin se tulee. Ja sitten voi laittaa myös ilmoituksen siihen ensiesitykseen päälle. Et sitten se on ainoa, mitä tyyli sitten tulee tälleen YouTuben kautta mun puolelta. Et sitten muut asiat, mitkä tulee aikaisemmin, niin ne tulee sitten siellä Snapissa, IG:ssä ja TikTokissa. Et siellä mä ilmoittelen sitten paljon tarkemmin ja aiemmin. Mutta ei tässä kummempaa. Kiitos kaikille katsomisesta. Ja tämmönen video tällä kertaa. Ja hirveän usein ei ole tämmöisiä videoita tehty, missä ei ole mitään editointia. Ja näin, että ei tässä kummempaa. Kiitos kun katsoit videon. Tykkään, jos haluat lisää tämmöisiä tyylisiä videoita myös. Ja pidit muutakin videosta. Vaikka oli vähän semmoista sekoilua tää, koska ei ole poistettu, niin kuin muissakin videoissa, on sitten silleen, että sieltä on poistettu ne kohdat, missä meikäläinen on niin kuin tämmöisellä päällä niin sanotusti, kun koittaa puhua jostain asiasta ja sitten menee solmuun ja muuta tämmöistä. Mutta nyt te näette sen, että miltä se näyttää, jos ei niitä kaikki juttuja poista. Sen takia jotkut videot saattaa just olla semmoista, että ne saattaa ärsyttää, että kun sieltä on leikattu paljon ja vähän niin kuin se video menee tälleen. Mutta siinä on just se, kun siinä tulee sen verran virheitä, niin varsinkin mun kohdalla mä joudun tekemään silleen, ettei se ole ihan, niin sanotusti sirkusesitys se video. Et ei tässä kummempaa kuitenkaan, että laittakaa kommentteja kysymyksiä alle. Voitte ehdotella asioita seuraaviin videoihin liittyen. Ja jos tilaat kanavan, niin sä pysyt perässä näistä jutuista ja arvostan todella suuresti tykkäyksiä ja tilauksia ja tilaamisia ja kommentteja, ja jos niitä tulee. Ja jos laitat kellonapin päälle myös tämän kanavan kohdalla, eikä pelkästään videoiden kohdalla, niin myöskin sitten sulle tulee ilmoitus joko kaikista mun seuraavista jutuista tai sitten osittain. Että sä voit sieltä päättää itse, että ajoittain tai kaikki tai mitä siinä on ne vaihtoehdot. Et näin. Mutta ei mulla sen kummempaa. Kiitos kaikille. Ei mulla tässä sen kummempaa. Näkemiin. Jere PVP, totta kai. Peace from enemy.